Tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin otsikosta luit, niin Danforsin nokkakärryä olisi tarkoitus testata. Ja ei ole tosiaan missään yhteistyössä Danforsin eikä Puuilon kanssa, mikä tätä myy. Mutta pointti tässä oli, että ajattelin, että isoja pöllejä kun roodaa tässä pihan alueella, niin kun kottikärri on vähän rajallinen siinä ja sitten ei ole mikään niin paras kottikärri. Kyllä pieniä pöllejä sitten isomman määrän kuljettaa kyllä, mutta ne on isot sellaisia, että yksitellen, mä ajattelin, että nokkakärryllä, se on tämä pidennetty pää, niin saisi ehkä 2-3 semmoista todella isoa vedettyä siinä tässä pihan alueella, eikä ihan pienet juurit ja muut ehkä estää sitten mitään toimintaa. Katsotaan eli tämmönen paketti siinä on. Nämä on ilmarenkaat. Missä ja tossa nyt katsoin, että toinen on kyllä vähän tyhjä, että joutuu vähän ilmaa laittamaan siihen, mutta ja idea olisi siis niinku tollasia isoja möhkeleitä tuolta roodata tänne päin, mitä tuosta haavasta tulee. Ja myöhemmin vielä muita puita isoja. Sitten voi työstää sitten. En tiedä kuuluuko nyt joutsenet on tuossa peltolammella lauleskelemassa. Mutta eikä muuta. Otetaan tämä paketista pois ja katsotaan, onko kaikki osat ja muut tallella siinä, että saa edes kasaantua. Ainakin on sukat ja rengasprikatkin mukana, että saa ne käyttöön sitten. Ensimmäinen. Mä en tiedä näkyykö tää kunnolla. Toi ei niinku vääntynyt jo ennen kuin on otettu käyttöön edes toivottavasti. Ei ehkä lupaa ihan niinku hyvää. Mutta ehkä se nyt kokeillut muu testiä.
kiinni siinä. Tuossa 2. Vielä kestää. Ja ei ihan hirveän tätä. Vahvalta tunnu, kyllä. Kyllä tää nyt muuten tuli tästä vetämään aika hyvin. Kohtuu hyvin taas menee. Tää on tämmöstä näpertelyä tälleen. Ehkä parempi kuin ei mitään. Ja ei tällä ihan järjettömän pahalta tunnutta liitustua. Jos on maksaa 200 kiloa, niin en tiedä kyllä. Jos se on ihan just tässä varren juuressa, niin siitä ehkä 200 kiloa saattaa kestää. Päällän kyllä vahvasti. Jos tässä jatkovaran päällä on 200 kiloa, niin että kestää. Varmaan hitsakset lähtee tuolta irti. Kyllä, 600 päällä. Vieläkö kestää? No. Se menee vielä. Eli jätän ainakin tommonen 100 kiloa ehkä kestää. Tää näyttää vielä tuolta. No. No ensin vaikutelma oli, että se olisi vähän tukevampi kuin mitä mä ajattelin. Ja nyt kun tossa päällä tätä tavaraa, niin ei se nyt niin tukeva ehkä sitten olekaan. Et aika näyttää, että kestääkö. Okei, ei se 50 tietysti ei ole paljon rahaa siinä mielessä, mutta olisi nyt hyvä, että kestäisi jonkun aikaa. Ilman, että hitsaukset ja muut niin rupeaa laukeamaan. Sen takiahan mä niin tällaista halpaa ratkaisua tähän rupesin, kun ei oikein ollut mitään sellaista, tai ei löytänyt sellaista niin 4 pyörän vaihtoehtoa, mikä olisi niin tarpeeksi leveä, että saisi vedettyä
tai työnnettyä noita pöllejä tuolta vähän kauempaa, vaikka tuolta tontin rajalta tänne päin. Menis juurien yli kuitenkin. Kaikki oli niin kapoisia sieltä alhaalta, vähän niin kuin kottikärri ajatuksella. Mutta sitten on ihan sama riittää kottikärrillä. Jos on vaan joku 50 senttiä leveä, niin siihen ei tämmöiset isot pöllit kuitenkaan mahu, niin sillä ei ole mitään merkitystä sitten. Luulen, että tällä nyt niin kuin ajan kanssa niin saa helpommin kuin sillä jollain halppis 4 renkaan versiolla vedettävällä. Niin ei kuitenkaan mahu sitten yhtään enempää kuin tähänkään. Mutta semmonen, siis Stamforsin, mikähän tää nyt oli? Tää oli se 50 versio, keskimmäinen versio, mitä tuosta puuilosta löytyy. Se halvi on siinä, että tuota jatkopalaa. Ja se oli joku, se 30, ei kun 40. Ja tää oli se 50 ja sitten sellainen ilmeisesti aavistuksen tukevampi olisi ollut sitten se 80. Menin nyt siihen keskivaiheelle ja katsotaan kestääkö tää. Ei nyt mitään ihan älyttömän hyviä kokemuksia Stamforsista ole, että lapio hajosi itse asiassa aamusta niin todella nopeasti ja sain kyllä siitä tietysti hyvityksen ja uuden lapion sitten otin toisen merkkisen kylläkin. Joitakin muuten on, kaatovainkä on, se on kestänyt, kun se on paksua metallia, niin pahemmin hajoille. Ja sitten taitaa totaliakin olla Stamforsia. Ne on ollut kyllä ihan ok laitteet. Mutta ei siinä mitään. Tällä testaillaan ja ehkä myöhemmin sitten jotain raporttia, että miten se on kestänyt käyttöä. Yes.